Ratsastus mielletään usein nuorten tyttöjen harrastukseksi. Suomen Ratsastajan liiton tilastojen mukaan asia on kuitenkin lähes päinvastainen. Liiton jäsenistä yli puolet on senioriratsastajia, joista naisia reilut 90%. Kuinka työssä käyvillä perheellisillä uranaisilla on aikaa nelijalkaisille ystäville? Ajan käyttö on vähän semmoinen ikuisuusongelma. Eli se harrastus vie mukanaan ja silloin pahimpaan tai parhaimpaan aikaan, kun tytär harrasti kilpailua tuolla meidän Pertsalla niin oikein totisesti, niin oltiin harva se viikonloppu tai melkein joka viikonloppu kiinni valmennuksissa tai kilpailuissa. Ja hevonenhan täytyy hoitaa joka päivä. Ei sitä niin kuin kun sen hankkii, niin se ei ole mikään esine, jonka voi jättää sivuun välillä, vaan se vie myös päivittäin sitä aikaa. Et työn kanssa se on tietysti semmoista, että muita semmoisia aikaa sitovia harrastuksia ei oikeastaan tarvitse sitten ollakaan. Että se vie ajan. Mutta se yhteensovittaminen on oikeastaan sitten se rikkaus, että se antaa sen voiman sitten töihin ja se on niin totaalinen irtiotto kaikista työmurheista ja kaikista kotimurheistakin. Just tämä tallilla touhuuminen. Ei niinku pelkästään se hevosen ratsastaminen, vaan vielä enemmän ehkä se hoitaminen ja yleensä koko tämä talliympäristö. Oikeastaan minä en päättänyt aloittaa hevosharrastusta. Se tuli jotenkin minun isän myötä. Mun isä oli ollut tämmöinen vanha ratsumies jo armeijassa. Oli harrastanut vikellystä ja kaiken näköistä. Että siellä maatalossa sitten, niin totta kai hänen piti opettaa tyttö myös ratsastamaan. Meidän omaan perheeseen hevonen tuli sitten oikeastaan mun tyttären myötä. Et siihen asti minä ratsastin enemmän niin kuin tunneilla kävin ja vuokrahevosilla. Mutta sitten kun minulla oli pieni tytär, niin hän aloitti poniharrastuksen. Ja sitten jossain vaiheessa se hevoset jäi hänen elämästään pois, mutta sitten murrosiässä niin ne tuli taas tärkeänä takaisin. Ja silloin meidän kotiin tuli Pertsa. Hevoset on nyt tällä hetkellä varmasti niin ihan tärkeysjärjestyksessä perheen jälkeen ylimpänä. Ja sitä ne on ollut melkein aina. Ne on kantanut aika vaikeittenkin, etenkin tuo meidän Pertsa tuossa, niin se on kantanut semmoisten vaikeiden aikojen yli. Ratsastusta ei pelkästään kannata jatkaa aikuisena, vaan sen voi vaikka aloittaa aikuisena. Ikinä sitä ei kannata lopettaa. Että minä tulen paljon ihan eläkeikäisiä ihmisiä, jotka nauttii ratsastuksesta yhä. Ja se yksi puoli ratsastuksessa vielä, mikä on, niin meilläkin tällä tallilla on ollut tämmöistä kuntoutusratsastusta kehitysvammaisille ja se on myös yksi hirmu tärkeä kuntoutuksen muoto. Myös kahden lapsen äiti Arja Toivonen on ollut hevostyttö pienestä pitäen. Hevoset on semmoinen, että kun niihin kerran tutustuu, niin se näkyy vie mukana, eli koko ajan hakee vaan lisää ja lisää asioita sen ympärille. Et en tiedä, onko se, että veri vetää siihen asiaan vai mikä, mutta ei siitä niinku vanhemmitenkaan irti pääse. Minun ensimmäinen hevonen, joka minulla nyt on, niin on Poku nimeltään ja olen hankkinut sen 3 vuotta sitten. Ja sen hankinta tuli ajankohtaiseksi silloin, kun muutettiin maalle asumaan. Ajankäyttö on silleen tietysti ajateltava, että sitä käyttää monen asiaan ja mietittävä. Et kyllähän useampia harrastuksia elämään toki pitää kuulua. Pitää olla ystäviä ja aikaa myös sille perheelle. Että myös muita harrastuksia on pyrkinyt pitämään. Tämä hevostelu on tietysti siinä mielessä hyvä harrastus, että siinä tulee ulkoilmaa, siinä tulee liikuntaa ja sitten siinä tulee myös kanssakäymistä muiden ihmisten kanssa. Se on hyvin monipuolinenkin harrastuksen. Siinä vaiheessa, kun Poku meille tuli, niin tietysti koko perhe siihen rupesi osallistumaan sen hoitoon ja laittamiseen. Kyllä lapset on oppinut ratsastamaan ja myös mieskin on jo kavunut sinne hevosen selkään, vaikka ei silleen ole hevosista kovin innostunut, mutta kyllä pikkuhiljaa sen innostuksen on saanut tarttumaan myös perheenjäseniin ja sitten ystäviin. Ja myös naapurusto on päässyt hevosen kyytiin, että se on semmoinen tarttuva tauti pikkuhiljaa. Sanoit sitten tytölle, että moi. Annanko sinua vähän sinne? Sanoin tytöille moi.